niin kuin iltaa pohti voimakkaampi pyhänkö läsnäolo ja musta ihanaa, että on niin, kun me ollaan yhteen koko ruuttu, niin se on Jumalan henki, Jeesus asuu meissä, se elämä virtaa meistä ja nyt aletaan elää todeksi sitä, mitä Jumalan sana on kirjoitettu. Se on ihmeellinen asia, kun hän tuli meidän elämään. Niin hänen elämä virtaa meistä ulos, me ollaan kuin säiliöitä, mikä luotaa koko ajan yli. Se on ihana nähdä, miten Herra toimii meidän kaikkien kautta. Minusta on ihana kuulla ja olla ylistyksessä, koska mä ajattelin, jos pari kuntia vielä ylistetään, niin ne pääsevät kuin ryömimällä pois. Et saadaan mennä joskus ryömimällä pois, tai ei päästä ollenkaan pois. Kiitos Herralle siitä. Joo, se on ihana, että meissä on elämä sisällä. Kuolema on jossain, mutta on kova huutama muuten, että älkää pelästykö. Elämä pitää olla aina. Elämä on sisällä ja myös me julistetaan sitä elämää. Ei ole missään hautajaisissa, vaan me ollaan kokoonnuttu yhteen. Jokainen meistä on elämä lähellä ja se virtaa ulos. Jeesuksen Kristuksessa. Kiitos Herra siitä. Halleluja. Mä muistan vielä nähdä, että nuoret miehet on jo 17-18-vuotiaista ottanut vastaan Jeesuksen. Ja mä mietin tuossa penkissä, kun mä olin 18, mä joudun kuljetushuoneeseen ensimmäisen kerran. Ja sitä kesti 25 vuotta. Ja sitten mä ajattelin mun elämää, niin kuin miten se meni 51 vuotta, kun Jeesus tuli mun elämään. Jeesus! Halleluja, hän tuli mun elämään! Hän on ihmeellinen. Hänellä ei ole toivottavasti. Hän on voima, kun hän tulee elämään. Hän on meidän parantajan auttaja. Kiitos Herralle siitä. Ja siinä oli vielä semmoinen mutka siinä matkassa, että mä uskon kyllä Jumalaa. Joo, hän vapautti mut sieltä vankilakierteestä, mutta sitten mä sairastuin imosanotin syöpään, ja mikä oli mennyt huustoon. Ja lääkäri sanoi, että ei voida antaa mitään hoitoa tähän, että se on parannut syöpää. Ja ne lähti mut kotiin, mutta mä oon teidän edessä 14 vuotta. Antaa mulle kuoleman tuomion, mä olen teidän edessä täysin terveenä. Kaikki mun vanhan linnan tutut, kaikki huoret ja varret, jotka meni kertomaan Jeesuksesta heti eikä 15 päivää. Ja sanon, että meidän pitäisi lähteä, minä olen Kristuksen ruumis ja sinä olet Kristuksen ruumis. Jokainen yksikö on Kristuksen ruumis. Me ollaan seurakunta Kristuksen ruumis, mutta me ollaan Kristuksen myös. Ja meidän täytyy lähteä viemään se sanomaan. Se on annettu meille jokaiselle, ei jollekin papille vaan. Se annettiin meille kaikille, että meidän elämä virtaa ulos, missä me kohdataan ihmisiä. Me kohdataan ihmisiä tuolla kadulla, missä me kohdataan ja kerrotaan Jeesuksen rakkaus. Se on mun elämä, se on tullut mun sisälle. Mä en enää voi olla hiljaa, mun on pakko viedä se sanoma joka paikkaan. Ja kiitos Herralle, aina pelastuu ihmisiä. Aina pelastuu, me lähdetään kertomaan. Se toimii meidän kautta, et sinä, etkä minä, vaan Kristus minussa ja sinussa. Halleluja, kiitos Herralle. Hieno asia. Mä haluan lukea yhden kohdan tätä Raamatusta, tai oikeastaan kaksi kohtaa. Mä en kauan tätä häiritse, mutta meillä on täällä kaksi väkevää saarnamiestä vielä tänä iltana. Mutta oikeastaan mä haluan lukea Markus 11.24. Täällä sanotaan, jos et ole unohtanut semmoisen asian. Markus 11.24. Jeesus sanoi tänä iltana, sen tänne minä sanon teille, siis hän sanoo teille henkilökohtaisesti, kaikki niiltä rukoilette ja anotte, uskokaa saaneenne, niin se on teille tuleva. Se on tuleva. Uskokaa saaneenne, niin se on jo teillä. Teillä on olemassa se kaikki. Mä sanon heti alkuun, kun mä tulin uskomassa, että kaikki on kaikki. Jeesus sanoi, että kaikki on kaikki. Ja se on tänä iltana kaikki. Se on ihan samanlainen asia. Se ei ole muuttunut. Jeesus ei ole muuttunut mitään. Kiitos Herralle. Mä otan vielä yhden vuoden täältä, missä mä puhun. En kauan puhu, mutta puhun. Koska mun sydämen on tämä asia tuli tänä päivänä ja oikeastaan se tuli monta päivää sitten. Tää lukee Korintolaiskirje toinen. Korintolaiskirje 10. luku. Jos on Raamattu, niin ottakaa esiin ja katsokaa, mitä sanotaan. 5. jakeessa. Mitä Pauli sanoo? Tämä on ihana kohta.
Tämä on mun lempikohta. Oikeastaan mulla on paljon lempikohtia Raamatussa, mutta on jotain määrättyjä asioita, mitä mä haluan painottaa. Ja se johtuu siitä, että minussa asuu Jumalan pojan usko. Halleluja. Niin kuin se asuu teistä. Sanotaan, me hajotamme maahan järjen päätelmät jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan. Ja vangitsemme jokaisen ajatuksen kuulijaksi Kristus. Siis me hajotamme maahan järjen päätelmät. Me hajotamme. Mitä se järki on? Järki, Raamattu ei sano missään kohdasta, anotaan järkeä, vaan siellä sanotaan, että ottakaa vastaan Jeesuksen viisaus, hänen rakkaus, hänen ilo, rauha. Kaikki on hänestä, meissä ja sinussa. Jeesus Kristus sinussa on se kaikki, eikä mitään järkeä, koska järki on uskon vihollinen. Kaikki se järki, inhimillinen puoli, mikä meidän päässä on, niin se on sen meidän uskon vihollinen. Me ollaan yliluonnollisia täällä ajassa, nyt kun me ollaan otettu Jeesus vastaan, me ollaan uudesti syntyneitä. Ja meidän pitäisi alkaa elämää, yliluonnollista elämää, niin kuin kuultiin tänään jo tässä monessa puheessa, ollaan kuultu varmasti tämä sama asia. Emme eletään yliluonnollista olossa, ja hän parantaa yliluonnollisesti. Hän on yliluonnollinen, hän parantaa lääkäri parantaa luonnollisella tasolla, mutta Herra parantaa aina yliluonnollisesti. Hän on se voima ja elämä. Ja me kiitetään Herraa siitä tänä iltana, että me saadaan tänään onnistaa se kaikki, mitä Jumalan sana on kirjoitettu ja vahvistua yhteisestä uskosta, kun me kokoonnutaan yhteen. Itse asiassa se on niin, että kun me kokoonnutaan yhteen näin, me ollaan yhdessä ja me saadaan virvoittua, me saadaan ylistää Herraa ja me täynnä henkiä, täynnä voimaa ja me kuullaan Jumalan sanaa ja me oikein imetään sen, jos sydän ottaa vastaan sinne kaikki sen sanan, Jumalan sanan. Ja sitten kun me ollaan saatu oikein säiliö täyteen, niin sitten me lähdetään kertomaan ihmisille Jeesuksen rakkaus. Silloin kun sun säiliö on täynnä, niin lähde ihmeessä kertomaan jollekin naapurille, että Jeesus on pelastus. Ne joutuu kadotukseen. Mä oon sanonut monta kertaa, että 10 ihmistä kun tulee kadulla vastaan, niin yhdessä on helvettiin matkalla. Meidän pitäisi vaan mennä ja lähteä liikkeelle kertomaan siitä rakkaudesta, mitä me ollaan itse tuettu. Me saadaan todistaa, mä oon saanut tuhansille ihmisille kertoa kadulla, kuinka Jeesus on parantunut. Ja ihmiset ei usko sitä asiaa, ei ne uskonut Jeesuskaan, ei ne uskonut Jeesuskaan, että Jeesus voi parantaa tai tehdä jotain. Vaan aina etosman henki on olemassa, mutta on tärkeää, että meissä uskovissa on se uskon henki, eikä etosman henki. Tämä on se tärkeä asia, että ymmärtää se asia. Kiitos, Herra. No niin, nyt mä lasken Jackin kanan. Tänne Jackin tuu voi tulla tänne. Ja toi Kirsi tänään, mun vaimo, tässä ihana vaimo. Mä oon sanon vaimo, tosi päivä. Mulla on maailman kaikki, on kaunen aina. No niin, kiitos, Herra. When I say Gaene, Koko Aya Sina.
sinä vasta Jumala on hyvä. Amen. Amen. Alleluia. Amen. When I do like that, you. Panisivat kahleisiin heidän kuninkaansa ja jalkarautoihin heidän ylhäisensä. It's
kuninkaansa ja jalkarautoihin meidän ylhäiseksi. Alleluja! Alleluja! Suomen prees! Ja tässä puhutaan Kristuksen kautta. Bible say! Jumalan sana sanoo. Let the praise of God be in your mouth! Olkoon Jumalan ylistys sinun suussasi. When the praise of God is in your mouth! Ja kun Jumalan ylistys on sinun suussasi. God going to use that! Niin Herra tulee käyttämään sitä. To empower that! Ja antaa siihen pätevyyden ja voiman. To make you a winner! Että susta
to you. Tänään se on sinusta kiinni. Bible says. Jumalan sana sanoo. Where is the children of God? Että siellä missä Jumalan lapset ovat koolla. God is there. Niin Jumala itse on läsnä. But. Mutta. When you came. Mutta kun sinä tulet paikalle. I'm sure. Olen tästä ihan vakuuttunut. When you go back. Niin että kun sä palaat täältä kotiisi. Something going to change in your life. Niin jotakin on perustavasti muuttunut elämässäsi. Why is something going to change in your life? Miksi jotakin on muuttunut? Because joy is coming in the city. Koska ilo on tullut kaupungin. What is it mean? It means that Jesus is coming in the city. Se tarkoittaa, että Jeesus itse on tullut kaupungin. In Bible. Jumalan sanassa. There was one lady. Oli eräs lady. And that lady. Ja tämä nainen. Didn't have a man. Tällä vaimolla, tässä naisella ei ollut aviomiestä. Because his man dead. Koska hänen miehensä oli kuollut, hän oli jäänyt leskeksi. And when this man dead left the woman ja, with a boy. Kun tämä mies kuoli, niin tämä vaimo jäi leskeksi ja pojan äidiksi. And the woman ja tämä nainen was very sad. Ja oli tietysti kovin murheellinen. And the heart was broken. Hänen sydämensä oli murtunut. Because he don't have any more a man. Koska hänellä ei ollut enää aviopuolisoa. But something. Mutta jotakin. He had a son. Hänellä oli jotakin, hänellä oli poika. After some times ago. Jonkun ajan kuluttua. The son died. Niin poika kuoli. First man died. Ajatelkaa, ensin aviopuoliso kuoli, sitten poika. And second. Son. Ja sitten poika kuoli. It's finished for me. Ja se oli ihan, se oli äärettömän surullista, se oli kuin loppu hänelle. It's finished for me. Se oli hänelle kuin loppu. And do you know why? Ja tiedätkö mitä? Where is your limit? Niin jossakin on semmoinen niin kuin sun kestokykyisin raja. And the God coming to take you from there. Niin silloin Jumala tulee siihen tilanteeseen. Ai. Ja nostaa sinut sieltä. God wants you use on your own force. Herra won't use. Yes, understand what you have. Niin Herra käyttää kaiken sun voimavarasi. When it's finished. Ja kun se sitten sun oma voima on loppu. Then God comes. Niin sitten Herra tulee paikalle. Then you have to testify. No silloin sä todistat. Is God. Että vain Jumala yksin. The third son. Ja, no niin. They ottivat tämän kuolleen pojan. They're going to bury him. Ja he aikoivat haudata hänet. And in the street where they are going. Ja sitten kun olivat matkalla. When they come in the door of the city. Kun he tulivat tämän kaupungin porteen, että kuolleen pojan kanssa. Another group is coming. Niin tuleekin vastaan toinen ryhmä. Do you know what? Tiedätkö mitä? In that group. Tässä ryhmässä. One man was there. Siellä oli eräs mies. And that man. Ja tämä mies. Giving life to people. Hän antoi elämän. And that man. Tämä mies. Even you die. Vaikka olisit kuollut. He going to raise you from dead. Niin hän kyllä nostaa sinut kuolleista. This boy tämä poika was dead. Joka oli kuollut.
him from death. Niin tämän kaiken elämän lähde nosti hänet kuolleista. He raised him from death. Hän nosti kuolleista. And all the people going inside with joy. Ja kaikki palasivat kaupunkiin iloisesti. And they singing the hallelujah Hosanna. Ja laulavat ylistystä ja kiitosta ja hosanna. I want to tell you something. Haluan jakaa sinulle. God is able to change your situation. Herra, hän on kaikki valtias, hän muuttaa, voi muuttaa sinun tilanteesi. Because God hold all power. Koska Herralla on halussaan kaikki valta ja voima. For God. Sillä Jumalalle. Nothing is possible to him. Kaikki on hänelle mahdollista. For God. Jumalalle. No power and limit. Herralle ei ole mitään rajoitteita. For God. Jumalalle. Don't know what is dead from God. Ei Jumalalle ole mahdotonta tapausta, ei Jumalalle ole kuollutta, joka ei heräisi. From God. Jumalalle. Everything is positive. Kaikki on myönteistä ja mahdollista. And you today. Ja sinä tänään. If you want to get this joy. Jos sinä haluat ottaa kiinni tästä ilosta. To bring this into your home. Ja kantaa se oikein it's it happens to you. Niin se on mahdollista. Yes. Se on täällä saatavilla. Mihin te olette laittaneet Lasaruksen?
forget masters. Unohda hänet. Because hän on neljättä päivää haudassa. But Jesus in you. Mutta Jeesus sinussa. Lazarus going to rest from death. Jeesus nostaa Lazaruksen kuolleista. In your problem. Sinun ongelmassasi myös. Just call Jesus. Vain huuda Jeesus avuksi. In your problem. Mikä tahansa ongelma sinulla onkaan. Just huuda Jesus. Jeesus. Is the name. Tämä on nimi. What God put his power. Yes. Johon Jumala on asettanut kaiken voiman. Yes. Jesus. Yes. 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 God rest this man. Jumala on kohtanut tämän nimen. And they put all power. Ja asettanut siihen kaikki valtiaan voimansa. In the Herran Jeesuksen nimeen. Because Jesus is the light. Koska Jeesus hän on valkeus. The light of the world. Hän on maailman valkeus. Jesus. Jeesus. Is the truth. Jeesus hän on totuus. Jesus. Jeesus. Is the life. On elämä. Jesus. Jeesus. Oh, I can't say more because it's a. Jeesus tuo elämän.
Bible said. Koska Jumalan sana sanoo. Jesus is the same. Jeesus on sama. From yesterday. Eile. Today. Tänään. And forever. Ja iankaikkisesti. Forever. He's still the same. Hän on sama. And the power of God. Ja Jumalan voima. Still be the same. On aivan sama. Hallelujah. Oh Jesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra Jeesus. Thank you Jesus. Kiitos Jeesus. Thank you Father God. Kiitos Isä. Thank you, Lord. Kiitos, Herra. We give you glory. Me annamme sinulle kunnia. Because you are almighty God. Koska sä olet kaikki valtias Jumala. Yes. There is no other God, only you, Jesus. Ei ole toista Jumalaa, vain sinä, Jeesus. Only you, Jesus. Vain sinä, Herra Jeesus. You are the Prince of Peace. Sinä olet rauhan ruhtinas. Amen. Only you, Jesus. Vain sinä, Jeesus. You can give us strength. Vain sinä voit antaa meille voin. Only you, Jesus. Vain sinä, Jeesus. We can come with our bungees. Me voimme tulla kahlettimme kanssa. And you open us. Ja sinä vapautat meille. And you give us a freedom. Jeesus. Sinä vapautat ja annat meille and to give us joy. Annat meille ilo. And to bless us. Ja sinä siunaat meille. Oh, Jesus Christ. Jeesus Christ. Move in this local. Liiku tässä paikassa. Jeesus. This local. Liiku tässä paikassa. Because your people want to see your hand. Yes. Sinun kanssa tahtoo nähdä sinun. Because your people want to see your hand. Sinun kanssa tahtoo nähdä sinun tuolla. Touch each one in that place. Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Touch. Thank you. Kiitos.
Aamen. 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 Aamen.